No joo, katsotaan. Hetkinen, mihin mä muuten jäin? Tuut. Nyt alkaa mennä höyrimmat tähän peliin kyllä. Tuut. Mitäkö? Okei. Pitääks toi kirjoittaa ylös? 3, 6, 7, 2, 0, 4. Maa. Järskeles. Hei, väärä paikka. Vittu. Väärä paikka. Toi. Wrong place, wrong place. Core parts. When look like if you split the numbers that you have used obtaining the core parts and add 0. Eli se 367 tuu. Eli split se puoliksi. Sit se on 0367. Split numbers. It's like the this way then 0 3 6 7. No,
Varmaan tonne sitten. Sitten sen jälkeen. Split. Ei kai sieltä tuu. Pitääkö ne mennä laittaa tuohon masinaan? Mitä vittua? Miks näet on muka tarpeeksi? Aha, vittu! Jaa jaa, perkele! Mitä vittua? Not right number parts. Mitä ihmettä? No mitä ihmettä nyt? Ah, pitikö se toinen koodi laittaa sinne? Vittu, tästä ei tukki mitään. Oho, perkele. Ah, vittu tää persestä. Okei, tää on sit varmaan 0, 2, 0, 4. Okei! Vittu! Vittu läväkä. No ja laitettu harhautukseksi tuohon. Vittu menis häiri, mut jos sä eläsit vielä. Okei, no niin. Joo. Joo! Mitä helvettiä? Oho! Vittu siihen tulla. No jaahas! Vittu pers! No todellakin! Mä ei tää vaikeekaan. Vittu tää on herkkä. Vittu.
Ei, vitun perse! Ei, saatana! No vittu todellakin, ei vittu. Vittu tää herken pitää saatana ohjaa. Kun normaali vittu. Kukku kiki kaka. No vittu saatana. Ei tää liiku mihinkään. Vittu. Shit happens. Saatana. Oikee kullilutku. Vittu vihdoinkin tulee säkällä saatana. Vittu fuck shit motherfucker. Vittu tää vaikin. No mistä sekin vittu? En mä saa saatana vittu! Perse! Saatana asshole! Cock bastard vittu huoretus! Vittu on niin saatana nihkee ohjattavuus tässä. Ton saa, mutta tota toista ei saa. Ei sitten vittu kyrvän nimeä saa, saatana. Ei vittu! Tää on niin vitu huono tää ohjattavuus tässä. Mutta vittu saatana tahallaan laitettu. Liiku, ei sitten millä. Vittu tää nuoli näppää ihan kyrvästä. Tää on vaikea. No niin, sieltä sä. Vittu tulee jo. No joo. Prr, vittu huhu. Saatana sijaa kulli vittu. Vittu käy seihuassa, että nää oli niin persistä. No niin, ja nyt se tilttaskin vittu. Ei, helvetti, tule nyt, come on, hey, please. Thank you. And goodbye, vittu. Shit, please. Shit, pikku. Goodbye, motherfucking bye, saatana. Satan. Vittu, pakko mennä läpi, paska saatana. Pitäisikö käst seivaa? Mistä et se tuo? Jerry Kottoni. Joo. Move that fat ass. Saat. Hörin. Okei. Okei.
Jaa, vittu, usko jo, ettei se toimi, saatana. Pitääks toi laittaa aikaa päälle vai tuota alakerrasta vai miten vitus? Onks nyt hyvä, hä? Kumpi tähän tuo? Joo, sä tarvitset toisen laittaa varmasti. No niin. Pystyykö sen nyt operoimaan täältä? No niin. Mä en sit mennä hörri, mut. Mä oon nörs, mä oon nörs. Vittu hörri, mut satana menee lopullisesti tämmöstä kohdalla. Yeah.
What the? No joo. Oh my. What's the point in saving me? Gale! I'm okay. What I could pass for it. Tagged him with transmitter. Gale. Gale. All right. Overload levels are increasing. A little more. Looking good. Gale, what happened to him? I don't know, but Kirk's gone. I'm gonna kill him! This is it. All that's left is our escape. Let's go. Wait, what about Kirk? What about it? It's a miracle we're still alive at this point. Forget about him. Don't forget the mission. You're not here to babysit. Sorry, but I have a conscience. I'm taking you back, now. No. You two get going. I'm going after Kirk. What? You're insane! Don't you remember our situation? The third energy can't be controlled anymore. Staying here any longer is suicide! I know. If I'm not back in 30 minutes, you two make your escape without me. Hey! Do something! Mä oon ottanut kaikki tärkeä jutut niiltä. Otetaan tää nyt. Massukkaa löi.
because you don't deserve it. Come on. Meenkö sen kirkin perään? Pystyykö se veneessä päin? En tiedä. Pystyykö menee? Se on siellä airportissa. Se on paska. Saankohan me se Dr. Kirki? Mä ainakin yritin pelastaa Gale. Stop right there! Pysty se sen pysäyttämään.
Oh no. Oh no! Fuck, shit. Oh no! Oh shit. Vieläks tulee T-Rex? Silloin näkee pommi siinä. Jaa, ne tekee varmaan tästäkin uusinta vedoksi. Toivottavasti sillä Reginalla ei ole noin iso persi. Remake tästäkin Dino Crisis. Siinä se on. Ihan jees. Ehkä 8 antasi. Grafiikka ei ollut tohka aikaa maailman parasta luokkaa. Mut ihan semi hyvä. Shinji Mikami. Joo. You have mail.
The final report of Operation Dr. Kirk. Agent name Regina. Tämänkin voisi joskus mennä läpi niin, että tekee noin Gale-missioon. We have captured Dr. Kirk, who is currently negotiating future experiments with the military high command. Gale. Status. Alive. Gale did survive, but he is seriously injured and is currently recovering at our military medical facility. Rick. Status. Alive. Rick is currently analyzing the data that was recovered from Ida's island. Regina. Status. Alive. As for myself, I'm ready to begin my next assignment. Yeah, Tom. Yeah. Status. Deceased. Tom was attacked and killed by a giant reptile that was inhabiting the island. He will be missed. Cooper. Status. Unknown. We lost contact at the beginning of the mission, and have not heard from him since then. Mission complete. Nolla konti. 4 tuntia. Save. Endings. 1/3 endings. 3 erilaista loppua. Varmaan jos olisi mennyt tossa. Se voi mennä vielä sen toisen endingin läpi tos joku päin. Mutta jos se ei huvita, niin sitten... Good luck, I don't luck, I got skills. Excellent, you got mad skills. Dino Chris. Mad skills. I have mad skills. Extinction agenda Anni Helena. New costume. Porno costume. Porno costume. Se oli siinä. Sellainen se oli. Katso, jos pelaa jossain vaiheessa Dino Crisis 2. Mulla on ainakin toi Dino Stalker, jonka mä voisin pelaa Pleikka 2. Sitten mulla toi Dino Crisis 3, mutta ei saa oikein. Ei ole sitä kaapparia vielä. Katsotaan. Over and out. Semmonen se on. Näihin pelihektioihin täältä pelistutioon.